on jälleen uusi vuosi ja sen perinteinen rituaalinen sisältö on koskenut sitä, että analysoidaan mennyttä ja tulevaa. Itse en koe tätä nykyoloissa kauhean järkeväksi tai perustelluksi. Eikä vähiten sen takia, että jos me mietimme tämän hetken politiikkaa, niin tämä oli hyvin käänteentekevä vuosi sitä kautta, että alkuvuosi oli vielä hyvyyden aikaa ja sitten meillä alkoi sinimustan hallinnon aika, joka on ollut erittäin synkeä ja sen synkeyden haasteena on osittain se, että johdossa on sellaisia ihmisiä, jotka eivät osaa edes jakamiaan artikkeleita lukea. Kiinnostavaa onkin se, että tulevaisuutemme on annettu sellaisten ihmisten haltuun, jotka eivät osaa edes yksilötasolla oman elämänsä kohdalla hallinnoida elämäänsä 2 päivää eteenpäin. Eli he eivät tiedä, milloin alko on auki, eivätkä osaa ennakoida tätä 1 päivää ennen toimintaansa. Ihminen, joka ei tiedä alkon aukioloaikoja eikä osaa huomioida niitä, kun tekee juhlasuunnitelmia, niin siinä on jotain symbolisesti merkittävää, erityisesti nyt kun tämä näyttää olevan joku tällainen jaettu trendi. Eipä tässä ihan hirveästi halua mitään tulevaisuusorientoitunutta systeemiä ottaakaan. Ahdistuisi vain. Joku sanoisi, että tarpeettomasti, minä sanoisin, että hyvin tarpeellisesti. Mutta näissä synkeissä ja kalseissa tunnelmissa niin on hyvä tehdä jotain muuta. Ajattelinkin siksi, että lay low ja mietitään jotain muuta kuin tulevaisuutta ja menneisyyttä. Siksi ajattelinkin puhua teille konsolipeleistä. Ja minun tämän hetken tunnelmissa on itse asiassa hyvin soveliasta puhua peleistä ja pelikulttuurista nimenomaan uuden vuoden aikana sen takia, että uusi vuosi on niitä aikoja, jolloin ihmiset vähän niin kuin tunnustaa ja tunnistaa sen, että asiat menee menneisyyteen ja tulevaisuus on auki. Ja tässä mielessä pelikulttuuri on kiinnostava, koska se ei varmasti tule ilmiönä katoamaan yhtään mihinkään, mutta meidän aikana on jo tapahtunut valtavaa datakatoa. Ja osittain syynä on tietenkin se, että kun pelejä on tehty, niin niitä on tehty niin sanotusti tuotteina. Ja sitten kun ne on tuotteita, niin ne on vähän niin kuin tämmöistä omaisuutta, jota myydään. Ja sitten ne menee vanhaksi. Ja sitten kukaan ei tavallaan sen jälkeen kuratoi niitä millään tavalla. Ja moni peli onkin säilynyt lähinnä sen takia, että sitä on piratoitu. Ja valtava määrä niistäkin peleistä, mitkä on ollut aika tavallisia siihen aikaan, kun minä olen ollut elossa, niin on sellaisia, että ne on tyystin kadonnut. Ja joitain on onnistuttu sit palauttamaan malliin jostain vanhoista säilyneistä pelikaseteista, jotka on vaan sattunut löytyä jostain. Ja näin edespäin. Et kun me aina itketään sitä jotain Aleksandrian kirjaston paloa, niin me jossain määrin annetaan pelikulttuurin silleen vähän niin kuin tuhoutua. Ja sen takia mä oon viime aikoina aika paljonkin miettinyt pelikulttuureja ja mä haluan nostaa esiin siitä 2 asiaa, joista ensimmäinen on nimenomaan tää tuhoutuvuus ja toinen on sit se, että pelit ei oo samalla tavalla jaettavia kuin esimerkiksi elokuvat sen takia, että elokuvat on yleensä parin tunnin paketteja ja sit se katsotaan. Kun taas pelit, niin siinä on semmonen asia kuin interaktiivisuus ja muut vastaavat asiat. Ja sen takia mä tiivistän tämän videon teeman 2 tämmöiseen kommenttiin, mitä olen itse itselleni omaan feediini somessa jakanut. Eli itse itseäni lainaten, voi että on viisas mies.
tätä kaikkea teemaa haluan lähestyä nyt sellaisen pelin kuin Fire Emblem Engagen kautta. Se on peli, joka kuuluu yllätys yllätys Fire Emblem franchiseen. Puhutaan tämmöisestä usean pelin sarjasta ja tää sarja on ikiaikainen, todella todella vanha. Ja mä en oo sitä ihan ensimmäistä peliä esimerkiksi edes pelannut, koska sitä ei nyt Euroopassa ihan hirveästi on nähty. Kai sit jotain remastereita olisi kaivettavissa, mut sitä alkuperäistä ensimmäistä Fire Emblemia ei tavallaan niin kuin ole helposti tai kevyesti lainkaan saatavilla. Eli se on jotain, jota on hyvin hyvin vaikea omistaa muuta kuin tämmöisinä jälkiproduktioina. Ja moni sanoo, että se ero jälkiproduktion kanssa voi peli teknisesti olla huikea, että ne uudet pelit on vaan näin paljon parempia. Mutta samanaikaisesti kasvanut grafiikka ja muu ei välttämättä korvaa sitä, että kun pelejä remasteroidaan, niin joku voisi nähdä sen, että tässä kopioidaan niin sanottua alkuperäistä teosta. Ja sitten täytyy kysyä, että onko se todellakin niin, että joku posteri Mona Lisasta on parempi kuin se alkuperäinen, jos se on onnistuttu jotenkin laittamaan kunnon HD-grafiikkaa ja kaikki tämmöiset maalihalkeamat ja kuivumiset on poistettu ja väritkin on palautettu alkuperäiseksi ja muuta vastaavaa. Tää on ihan validi kysymys, koska me tiedetään, että Mona Lisa-maalaus on vanha ja halkeilu. Ja siitä on olemassa näitä rekonstruktioita, joista on olemassa myöskin erittäin HD-tason kuvia netissä. Ja meidän täytyy kysyä, että onko nämä HD-kuvat sitten oleellisesti parempaa ja relevanttia taidetta. Nämä ei ole mitään helppoja asioita ja mä itse sanoisin, että Fire Emblem ensimmäinen peli nyt ei varmaan pelinä katoa, mutta ensimmäisenä pelinä se on hyvin lähellä sitä jo nyt. Ja tää tavallaan heijastaa jo sitä, että miten outo tää pelien maailma on. Eli puhutaan tosi suositusta pelistä, jota tosi moni on pelannut, mutta se on aina hienostettu ja editoitu versio, mitä on pelattu. Et se alkuperäinen on vähän niinku over the museum. Ja mä oon pelannut näitä aika monia ja tää on sinänsä ihan hauska ottaakin esiin, koska jos me otetaan tän Fire Emblemin yleinen ongelma, niin se yleinen ongelma on se, että niillä oli Three Houses. Fire Emblem Three Houses on yksinkertaisesti täydellinen peli. Sen jälkeen ei voi olla mitään muuta kuin pettymyksiä. Et siinä on hyvä ääninäyttely. Siinä on aivan hemmetin hyvin keksitty se, että tehdään tämmönen self-contained, eli itse itsensä kanssa ehyt kokonaisuus, joka ei vaadi sitä, että sä tunnet sen koko muun fucking franchisen. Sä voit pelata sen pelin irrallaan. Ja siinä on oikeesti just se, että se vihollisporukka ja ne sun kannattajaporukat, niin ne on niitä samoja koululaisia. Ja sit se joudut tavallaan taistelemaan jossain vaiheessa semmosia hahmoja vastaan, mitkä on toisilla pelikerroilla esimerkiksi ollut sun tiimissä. Ja Fire Emblem on aika repivä peli ollut tää Three Houses. Ja sen takia mä en ollut varsinaisesti yllättynyt, kun ne oli sitten tässä Engageissa päätynyt siihen, että ne ottaa etäisyyttä Three Housesiin sitä kautta, että ne ei tee tämmöstä tapa omia suosikkihahmoja peliä, koska se on emotionaalisesti repivä. Se tekee sit Three Housesista niin helvetin hienon toisaalta. Mut samalla mä ymmärrän, että se on todella todella emotionaalisesti raskas suurelle osalle ihmisistä. Että Three Housesin pelaajalle ei tule hyvä mieli, it's not a very very happy game. Se on vielä semmonen, että mitä enemmän sä ymmärrät sitä, niin sitä ahdistavampi se on. Että se on it's very bleak. Bleak, bleak game. Ja siksi ne onkin sit päättänyt, että Engage on täynnä niin sanottu levity. Ja se miten ne on hakenut sen voiman tähän, niin on niillä ollut idea. Ja ne on päättänyt, että nää on anti-Three Houses. Eli niillä on idea siitä, että miten tämä peli toimii. Ja se peli, miten se toimii, niin on se, että niillä on hirveästi muita pelejä. Tehdään hirveästi tällaista metaviittausta toisiin peleihin. Et siellä on nyt yhtäkkiä Aikin IP jälleen käytettävissä. Eli tämän pelin ideana on se, että se Engage on aika osuva nimi, koska siinä on siis sormuksia, jossa sitten saadaan näitä
suuria muinaisia sankareita puolelle, ja nämä muinaiset sankarit tuppaa olemaan vanhojen Fire Emblem-pelien protagonisteja. Ja tätä kautta se meininki on semmoinen, että jos sä elät ja hengität sitä franchisea, niin sit sä saat siitä aika paljonkin irti, koska ne lämmittelee niitä hahmoja aika hyvin, ja sit sä opit sen, että hei, tää Aiko oli oikeesti noin tuima vanhempana, kun se siinä ekassa pelissä on semmonen lapsi. Ja sit sen loppupeleissä se on aika niinku jopa kyynistynyt, se on semmonen very headstrong guy. Ja sit mä niinku huomaan, että voi vittu, se olikin noin tuima oikeesti, ja niin se olikin, ja näin. Mut sit jos sulla ei oo mitään kontaktia niihin aikaisempiin peleihin, niin se on vaan silleen mehi. Et se on vaan joku tyyppi, joka antaa mulle näitä skillibuffeja. Ja tää näkemys tavallaan onkin se, että tässä Emblemissä nämä kaikki hahmot on enemmän tämmösiä Quirkin ympärille keskittyneitä karikatyyrihahmoja, joten ideana on niinku selkeästi luoda tästä koomista ja komediallista skeneä. Ja sit se voima haetaan silleen laajasti koko franchiseista. Tämä peli ei ole self-contained. Sä et saa tästä läheskään kaikkea oleellista pelkästään pelaamalla tätä peliä. Toisin kuin taas Treehousessa oli sellainen, että tarvii tietää mitään yhdestäkään toisesta Fire Emblem-pelistä. Sä voit ottaa tän tyhjössä, sä opit kaiken relevantin sen saman pelin sisällä. Ja sä voit veivata tästä samaa peliä uudestaan ja uudestaan, ja sit sä saat siitä uusia juttuja, koska se peli kestää uudelleen pelaamisia. Emblem on päättänyt, että me tehdään toisin. Ja tää on mielenkiintoinen, koska mulle tuli mieleen, että ero tän Treehousesin ja sitten tämän Engagein kanssa on se, että se on vähän niin kuin oltaisi Tolkien maailmassa. Jotkut ehkä muistaa Sormusten herran elokuvasta Sauronin, joka oli tänne suuri paha. Mutta sitten osa ei välttämättä tiedä, että Tolkien oli vielä tätä edeltänyt tämmöinen vielä paljon suurempi paha, Morgoth. Ja sitten me mietitään, että Morgothilla ja Sauronilla molemmilla oli sormus, mutta Sauronin sormus oli niinku tiivistynyt siihen yhteen esineeseen. Ja se yksi esine oli tavallaan sellainen, että se oli mahtava, mutta se ei ollut mitenkään kaikkivoiva. Se oli keskittänyt sen kaiken sen voiman tämmöiseen tiiviiseen pakettiin. Ja se tiivis paketti aikaan sai just sillä tiiviydellä hirveän paljon paha. Ja tää on se vanha kunnon Frodon tilanne. Kun taas sitten Morgothin sormus on se koko fucking Middle Earth, eli koko keskimaa on sen mahdin alla. Ja Morgoth on paljon paljon mahtavampi näin niin kuin voimastatistiikalla. Jos me nyt pelataan jotain tällaista voimafantasiaa Japaniasta, niin niillä on niitä voimatasoja. Niin me tiedetään, että Morgothilla on paljon isompi voimataso. Mutta toisaalta se ei saa sellaista yhtä voimakasta efektiä sen takia, että se jakaa sen voiman niin laajalle. Eli se vaikuttaa vähän kaikkeen, sen sijaan, että se vaikuttaisi paljon johonkin. Ja sitten tavallaan näiden välillä on sellainen iso ero. Ja me voidaan silleen nähdä, että Treehousessa on tällainen tiivistetty sormus, kun taas sitten tämmöinen Engage on semmoinen, että se on tavallaan se koko franchise on mukana siinä yhdessä pelissä. Ja niillä molemmilla tietenkin on omat vahvuutensa ja heikkoutensa ja näin. Ja mun mielestä on aika kuvaavaa, että me eletään niin tämmöistä materialistista maailmaa, että toi on hyvä tapa niin kuin rapsutella fanipohjaa, eli käytetään olemassa olevaa IP:tä siihen, että saadaan aikaan tunteita pelkästään sillä, että viitataan siihen omaan IP:seen. Ja se jossain määrin korvaa sitä tarinankerrontaa myöskin. Ja sen takia tämän Emblemin pelaamisessa oli vähän semmoinen, että okei, se oli ok. Ja se oli sen suurin ongelma, kun se oli Treehousesin jälkeen. Sun odotukset, että mitä muuta ne voi keksiä. Ja sit okei, ne on keksinyt jotain. Mut se jokin on se, että miten milkataan jo olemassa olevaa IP:tä. Sit sä oot vähän silleen, että what the fuck? Ja se ääninäyttely varsinkin alkupuolella on semmoinen, että se kuulostaa tosi luetulta. Eli se on ok, se ei ole mitenkään erityisen loisteliasta. Ja se on tosi huono asia, koska siis Treehouses nojasi tosi vahvasti, että ääninäyttely oli tehty ihan viimeisempään. Ja se ero näkyy tavallaan niin vahvasti sen kontrastin kautta. Et jossain toisessa franchiseissa ton tasoinen ääninäyttely, se vähän niin kuin menee läpi. Koska sitä on aika paljon sitä dialogia ja muuta, niin sä oot helposti armelias. Mut sit kun se edellinen osa on ollut itse täydellistyminen, niin sit sulle vähän sellainen olo, että etteikö te ole niin kuin oppinut. Koska sitten Treehouses menestyy aika hyvin. Eikä mikään ihme, it's awesome game. Ja se
sama koskee tietysti ihan kaikkea, eli soundtrackia myöten. Eli tässä nyt tämä soundtrack on yleisesti ottaen keskinkertaista Fire Emblemia. Mutta tietysti Fire Emblem Treehousesin soundtrack oli niinku harvinaisen laadukas Fire Emblem soundtrack. Ja näin. Mut siltikin nyt mä nyt on veivannut tämmöstä keskinkertaista peliä ja mä oon pelannut sitä nyt useita kymmeniä tunteja, puhutaan lähemmästä 3 päivää per loma. Ja se määrä, mitä mä oon sitä pelannut ja veivannut, niin on toisin sanoen ollut aika huikea. Ja siinä on jonkinnäköistä tämmöistä hahmoihin syventymistä ja muuta tapahtunut. Ja sit yhtäkkiä jossain kentässä malliin 19 kysymysmerkki on tämmönen suuri taistelu. Ja sit sen taistelussa on sellainen soundtrack, joka on lähes täydellinen, niin kuin siitä minun aikaisemmasta screenshotista huomasit. Niin miten sä jaat tämmöisen kokemuksen kenenkään kanssa? Että sä voit kertoa, että on siisti soundtrack. Sä et pysty selittämään sitä, koska se, että sä ymmärrät sen kappaleen, sun pitää olla pelannut se koko peli ennen sitä ja se vie 50 tuntia. Ja se peli siihen asti on keskinkertainen. Is it worth it? I can't tell. Ja sen takia, kun ruvetaan arvioimaan jotain niinkin erikoista peliä kuin Fire Emblem Engage, niin se joudut tekemään aika paljon valintoja. Ja nämä valinnat on aina tosi vaikeita, koska se siis jokaisella on yleensä semmoinen joku juttu, mihin ne kiinnittää enemmän huomiota kuin muihin. Aika monet peliarvioijat, niin ne katsoo sitä, että miten siinä suoritetaan jotain ray tracingia jossain valaistuksessa ja varjoissa, ja miten hyvät grafiikat siinä on, ja miten paljon bugeja siinä on, ja miten erilaisia fiittejä sä pystyt käyttämään. Niin sitten esimerkiksi Assassin's Creed-peleissähän on ihan huikeita analyysejä siitä, että miten joku parkour-mekaniikka on muuttunut pelissä toiseen. Mä oon sille, I have no fucking idea. Että mulla on suunnilleen käsitys, miten ne ukot liikkuu suunnilleen niissä peleissä, ja mä oon huomannut, että ne ei ole ihan identtisiä, mutta et mun nyt on sellainen yleinen ajatus siitä, että miten se ukko liikkuu ehkä jossain vaiheessa. Ja se ei mulla koskaan ole jalostunut miksikään tätä hienommaksi. Samalla tavalla jossain toisessa pelissä voi olla tosi relevanttia käydä läpi sitä soundtrackia. Et meillä on esimerkiksi nämä Nier-sarjan pelit, niin sen musiikki on semmoinen, että niissä on yleensä aika paljonkin semmoisia juttuja, jotka lisää kerroksia siihen itse tarinaan. Ja sit sä et ymmärrä niitä, jos sulla on jo musiikin teoreettisesti jotain loppututkintoa tai pääsyä YouTube-videoon, jossa näitä asioita tuodaan esiin. Ja musta, että millä lailla ne rakentaa niitä tunnelmia ja muita asioita siihen kappaleeseen. Ja miten se tukee sitä itse peliä, niin se on aika tämmönen kiinnostunutkin tapa nähdä asioita. Ja mä oon itse yleensä tyypillisesti katsonut sitä, että minkä näköistä filosofista teemaa näissä peleissä on. Mutta mä nyt voin vaan sanoa, että mulle tässä Engageissa nyt ei ole mitään tämmöistä kovin suurta allegoriaa meidän nykyiseen hallintoomme. Et ihan turhaa kuvitella, että mä rakennan jotain erittäin kätkettyä, mutkikasta salaviestiä siitä, miten tämmönen suuri muinainen Feldragon Jussi Halla-aho on nousemassa presidentiksi. Mä en tällaisia analogioita missään nimessä ikinä vahingossakaan ole pumppaamassa yhtään mihinkään videoon. Ja jos sinä näet sitä, niin sä vaan näet niitä pesukarhuja joka paikassa siis huolimatta, että nyt ehkä vähän aleviivaan niitä. Ja tavallaan siinä ei ole niin syvällistä tarinaa, että se olisi mun analyysin arvon. Mut ne käsittelee aika hauskalla tavalla hahmoja ja arkkityyppejä. Ja mun mielestä se on niinku semmonen vahvuus tässä pelissä. Eli kun nämä hahmot on selvästi sellaisia, että niillä on haluttu luoda semmonen keveempi fiilis. Eli tää on iloisempi peli kuin Treehouse. Mikä ei ole yllätys, koska mikään ei ole niin synkeä kuin Treehouses. Että sen tavallaan itse asiassa voisi jopa nähdä näin, että Treehouses on hyvä semmonen litmustesti. Et jos ihminen pitää sitä semmoisena positiivisena ja optimistisena ja iloisena pelinä, niin se kaveri ei todennäköisesti osaa lukea subtekstia. Et se on niinku pintatasoltaan se on optimistinen ja kannustava peli, mutta heti kun sä niinku vähänkin katot syvemmälle mitään. Holy fucking shit! Et jos sä pidät tosiaan Treehousesia jotenkin erityisen optimistisena ja iloisena pelinä, niin mietipä uudestaan. Ja tää on tietenkin semmonen, että meillä on aika paljon tämmöstä liikenteessä, että ihmiset ymmärtää pedejä ja kaikkia muita asioita niin väärin kuin olla ja voi. Ja jopa sillä lailla, että ne näkee sen antiteesinä. Ja ehkä sen takia arvokonservatiivit saattaa digata jostain Star Trekistä ja muuta vastaavaa.
Ja tää on tämmönen ilmiö, josta olen valittanut aika paljon. Mut mä en oikein tiedä, että viittinkö mä nyt sanoa tästä Engageista hirveästi sen enempää kuin sen, että mun mielestä on aina mukavaa, että kun meillä on joku tällainen arkkityyppi, missä sulla on tämmönen Lone Swordsman, joka on askeettinen ja elää jossain vuoristossa ja muuta, niin tässä on sitten tämmönen vaeltava miekkamies, joka on hyvin lähellä sitä arkkityyppiä, mutta se ei olekaan Lone Swordsman, vaan Lonely Swordsman. Eli se on yksinäinen miekkamies, joka siis se ei ole vain yksin, vaan sillä on kaipuu ihmisiin. Kagetsu on hauska. We could have been friends. Even mighty ones fall. Rest in pieces. Ja sit sä niinku ymmärrät, että sulla on siellä sellainen miekkamiesahmo, joka on Lone Swordsman. Ja sit sä tiedät, että se on sun ympärillä siitä, että se kysyy, are you going out with me? Et sen kysymys on aina silleen, että lähde mun kanssa deitille tai lähde mun kanssa ulos tai jotain. Mut sillä on aina siis jotain tällaisia sosiaalisia pyyntöjä. Ja sit sä tiedät, että aah, Kagetsu on jossain lähellä. Awesome. Tää on loistavaa, eli siinä on luotu tällaisia mukavia hahmoja. Toinen, mistä mä tietysti tykkään, on Panette. What the? Who's there? Whoever it is, you got 3 seconds to show yourself before I crack your skull. 3, 2, 1. Panette on tällainen hieno, sivistynyt nuori lady, joka puhuu aina erittäin korrektisti. Ja sit se... Sillä on semmonen tappelijatausta ja se on tosi hauska. Siinä on hirveästi kontrastia siinä kaverissa, että se on samanaikaisesti se on ihan hirveä katu jengiläinen, että sitten se yrittää niin kuin elää hienostossa. Ja sitten se jossain määrin sitä voisi joku sanoa hyvä signaloi, niin se ihminen elää valeessa, mutta niin ei oikeastaan. Ja se on oikeastaan se viestikin, että meillä aina liikaa helposti tulee vähän semmonen, että hyve signalointi. Ja ei, kun se on vaan kontrastinen ihminen, jolla on historiaa ja sillä on ehkä pyrkimys muuttaa itsensä johonkin suuntaan. Se on eri asia. Että se ei ole välttämättä hyve signalointi ja se vaan fake it until make it. Ja siinä ei ole mitään pahaa. Ihmiset kasvaa ja kehittyy varsinkin lapsina ja nuorina. You carry yourself like a noble woman, but you are not one. I smell a fake. Why, that is ludicrous, slanderous even. So you won't admit it? Fine. If being blunt won't work, I'll have to get sneaky. See you around, Panette. Good gracious. Where did that come from? Ja tietenkin siis, sit mä haluan lopettaa tämän siihen, että siis yleensä kun meillä on tällaisia jiiropeja, joissa on tällaisia suuria muinaisia sankareita, niin ne on hirveän mahtipontisia ja rohkeita. Ja mä oon iloinen siitä, että Engageissa on valittu vähän toisenlainen tie. Et mä haluan nähdä enemmän tätä, siis rehellistä tämmöstä niinku fiksua tilannearviota, jossa on mahdollisuus hyväksyä se, että hei, järkevä strategia on paeta. Shall we fight them? As you wish, divine one. You whose bravery knows no equal. No, let's run. Huh? We haven't the slightest idea who they are, and we don't know how they came to be here. Also, they worry me for some reason. So, we run. Did the Divine Dragon really command me to retreat? Okay! Mutta joo, Fire Emblem Engageissa on periaatteessa ihan hyvä tapa ehkä demota se, että miten draaman kaari toimii näin niin kuin stereotyyppisimmillään. Minulla on joskus joku sanonut, että se mikä erottaa tragedian sankaritarinasta on se, että sankaritarinasta otat sen sankarin ja sit sä pakotat sen sankarin niin sanotusti kipeämmän puuhun jollain tavalla. Ja sit kun se on siellä puussa, niin ihmiset heittelee sitä kivillä. Ja sit se lopuksi tuot sen sankarin alas sieltä ja sit se voittaa ne, jotka heittää sitä kiviä. Ja sit taas tragedia on se, että se sankari kiipee sinne puuhun. Ja ihmiset heittelee sitä kivillä sen takia, että se kiipee sinne puuhun. Ja se jatkaa sinne puuhun kiipeämistä ja sitten lopulta se sankari kuolee. Ja tämä on siitä mielenkiintoinen, että kun me mietitään näitä tämän Engagein varsinaista tarinaa, niin siinä haasteena on tietenkin se, että sankari tekee koko ajan virheitä ja se myös kuolee koko ajan.
Ja se, että miten monta kertaa se niinku kuolee, herätetään uudestaan henkiin, murtetaan, kutsutaan henkiin korruptoituneena, miten se sen jälkeen kuolee ja se transformoidaan tämmöiseen uuteen fyysiseen olemukseen, joka on puoliksi hengellinen ja kaikkea. Se kaveri kuolee enemmän kuin kukaan koskaan missään ja sitten se aina melkein tulee takaisin. Ja se on aika jännä, koska tämä on kuitenkin klassinen sankaritarina. Että se kiipee sinne puuhun ja se kuolee koko ajan ja sitten lopuksi se tuot ne sankarit sieltä alas. Se on ihan hauska. Ja tietenkin tässä on se, että tämä peli on muuten tosi kepeä ja iloinen, pois lukien pari kenttää. Eli täällä on tämmönen suuri käänne, kun vastustaja saa haltuunsa sinun jo siihen asti hommanneesi mahtisormukset. Ja sitten se joudut pakenemaan, niin se että sä oot tavallaan niin nojannut siihen mekaniikkaan, että sulla on käytettävissä tällaisia ekstra boosteja ja ylimääräisiä taitoja niin kuin valtaisesti. Että sä pystyt keskittämään joillekin tyypeille se, että niillä on ihan hirveä se skilli juttu, koska ne saa niiltä taikasormusten kautta. Ja sit se otetaan pois se mekaniikka ja sit se tungetaan täyteen semmosia isoja mörköjä ja sun tehtävä on vaan niin kuin paeta ajoissa. Ja se on ihan hieno ratkaisu, siinä on myöskin sitä tilanteeseen sopiva tausta, musiikit ja muuta. Ja sitten on tietysti tämä kenttä, oliko se nyt kenttä 19, joka on kaunis, on pelaamisen arvoinen sellaisena. Tosin sitä ei voi pelata ilman sitä muuta peliä, mikä on vähän haaste. Et joissain peleissä on semmosia juttuja, joissa sen toimivan ytimen pystyy ottamaan tyhjästä. Ja sit sä oot sanonut, että katso ja pelaa tätä. Thiefin mielisairaala. Thief-peli on muuten aika paska. Mutta siinä on semmonen yksi kenttä, mikä on semmonen, että sä hiivit semmosessa mielisairaalassa. Ja sit siellä on lopulta semmonen demoninen, siellä kellarissa semmonen ihme demoninen taikavoimapaikka. Ja se on ihan hemmetin hieno. Ja mun mielestä koko muu peli voitais heittää roski, ja se ehkä pitäisikin heittää roski. Jättää pelkästään se mielisairaala ja ei mitään muuta. Ei laajennuksia, ei mitään. Siis sellaisena se olisi koko peli. Se olisi hyvä. Ja sä pystyt ottaa sen tyhjästä ja sanomaan, että tässä on sulle tiis. Mutta sä et voi tehdä tota kentällä 19, sun täytyy tuntea ne kaikki hahmot ja ymmärtää se konteksti. Ja sit sun pitää ymmärtää siinä musiikissa se, että miten siinä käytetään niitä eri teemoja, mitkä on tuttuja toisissa jutuissa jo aikaisemmin. Että vaikka ne on niinku keskinkertaisia ja tutuksi tulleita ja toistettuja, niin sit kun se lyödään yhteen toimivasti, it's awesome. Ja se on niinku kaunis ja sit sulle tulee siitä melkein hyvä fiilis. Jos nyt nykyaikana mistään voi tulla hyvää fiilistä, koska musta jotenkin tuntuu, että Suomi on päättänyt, että me tehdään hamartia. Että me tehdään tällainen suuri tragedia, jossa sen tragedian päähenkilö tai vähintään protagonisti on Jussi Halla-aho. Ei mulla mitään analogioita ole.